Tervetuloa mun kisaviikonloppu-vlogin pariin. Mä oon tosiaan Kaisa, mä oon 18-vuotias bodyfitness-urheilija ja tänään mä kuvaan teille, tänä viikonloppuna mä kuvaan teille vlogin Fitness Classic 2024 kisoista, jossa mä itse kisaan bodyfitnessissä sekä miniunnuissa että yleisön pisimmässä sarjassa. Ja te pääsette nyt mun mukaan myös näin YouTuben kautta tonne kisoihin, koska mä oon siis aiemmin päivitellyt Instagramiin ja jonkun verran TikTokiin niin kuin mun kisamatkaan liittyen, mutta mä ajattelin, että mä teen tästä The-viikonlopusta nyt tämmöisen videoblogin, jotta sitten vähän pidempää sisältöä ja sitten tästä niin kuin parempaa ja lähempää sisältöä. Ja tässä on muutenkin paljon kaikkea kivaa, innostavaa, mä oon tosi innoissani. Ihana ikuistaa tästä itselle tosi tärkeät hetket elämästä, myös tälleen niin kuin videon muodossa, että voi sitten muistella myöhemmin, niin joo. Tervetuloa mukaan! Kattokaa mitä mä kävin hakemaan postista. Mun kisakengät tuli. Just eikä melkein ajallaan. Nämä on aivan ihanat. Mun edelliset on ollut vähän epäsopivat, niin kerkesin sitten vielä tilata uudet. Aivan ihanat, mä en ehkä kestä. Noin, eli mä oon tosiaan menossa tässä jo ihan just nukkumaan. Kello on jotain 10, vähän vaille 10. Ja tosiaan tänään sain pakkautua aikaisemmin kaikki tavarat, mitä pitikin. Mulla on 2 matkalaukullista tavaraa, semmonen pienempi, vähän niinku käsimatkatavaralaukku ja semmonen iso matkalaukku. Ja sen lisäksi mulla on vielä ruuat pakkaamatta käytännössä niinku kokonaan. Eli tulee tosi paljon tavaraa. No, se nyt on oletus, mutta se pienempi laukku on mulla niin päkkärilaukku ja sitten se isompi on niinku siellä vaan kaikki vaatteet ja kaikki isommat jutut. Mutta siis joo, pakkailut on ruokia lukuun ottamatta hoidettu, ruuat hoidon aamulla. Lähtö on joskus 10 mais, koska 11 lähtee Seinäjoelta juna ja täältä menee ajaa semmonen about tunti sinne. Mut joo, mä menen tästä unille ja toivotaan, että saan unta, koska sit välttämättä seuraavana yönä en saa, niin ois nyt ihan kiva nukkua. Ja mä oon 2 edellistä yötä, mä oon herännyt 4, niin joo, tekis mieli nukkua kunnolla, mutta ei voi mitään, jos ei nukuta.
majoitukseen saavuttu, mä en ehkä kestä. Tää on niin söpö. Mulla on yksin tämmönen huone. Tää on tästä nollista. Tää on ihan siinä Energia-areenan vieressä. Tää on aivan ihana. Niin söpö, mä en kestä. Täällä näkyy joku kerrostalomaisemat, mutta se on tosiaan se Energia-areenan aivan tossa vieressä. Tuossa oli joku 300 metriä kävelymatkaa. Tää on aivan optimi. Seuraavaksi pistetään mun kanariisi avokado sörsselit lämpiämään, jonka jälkeen lähdetään pohjaväriin ja rekkariin. Ei ole järin herkullisen näköistä, mutta kyllä se menee alas. Keli on aivan epic, mutta onneksi kisapaikka on tuossa. Illan tankkaus on luokkaa munapuuro, kanariisi ja pari riisikakkua, jotka söin jo. Rekkari ja pohjaväri done. Mä olin 182,7 senttimetriä pitkä. Siis miettikää. Huomenta. Se olisi kisa-aamu, tai oikeastaan yö. Kello on 2:37. Mun olisi pitänyt nukkua 4, mutta mä en nyt todennäköisesti kyllä tuu saamaan enää unta. Mä oon nyt tunnin tässä pyörinyt ja editoinut vähän tätä videota ja koittanut silleen niinku hengailla, koska eipä mulla tässä nyt muuta ole kuin sit odotella. Ja kohta vois ruveta ottaa aamukuntoa valmentajalle. Sitten alkaa meikkailla, laittaa hiuksia ja syödä, mutta ei mulla ole vielä mikään kiire, kun kerta ei uni tuu. Tässä on mun aamupala. Siinä on 50 grammaa riisikakkoa ja 50 grammaa kanaa, joten jes, vedetään se naamaan ja sitten mä meikkaan vielä loppuun, laitan hiukset loppuun ja sitten on lähtö kisapaikalle. If love was a word, I don't understand. The simplest sound, 4 letters. Whatever it was, I'm over it now. With every day, it gets better. It gets better. Are you loving the pain, loving the pain? And with every day I try to move on. Whatever it was, there's nothing now. You change me. Oot siinä niinku... Niin, että tää oli kuulemma sen arvosta nyt, kun sai ton vaahtokarki. 6 kuukauden jälkeen, tiettämisen jälkeen saa kourallisen vaahtokarkkia, niin se mielihyvän määrä, mitä tästä siis saa, niin on sen 6 kuukauden arvoinen. On. Porukka ei niinku ymmärrä, miten makuaistit mus herkistyy, niin kaikki on ihan sairaan hyvää. Ihan niinku, pelkästään jos salaatti alkaa maistua jotain ihan erilaiselta. Joo, ja siis mä vihaan kesäkurpitsaa, mutta mä rakastan sitä, kun mä oon dietillä. Siis joo. Mä vedin vaan niinku kesäkurpitsaa. Joo, katsotaan sitten taas maanantaina. Kesäkurpitsaa. Kesäkurpitsa niin palaa. Nautin nyt. Loving the pain, loving the pain. And with every day I try to move on. Whatever it was, there's nothing now. Mitä fitnessurheilija syö SM-pronssin jälkeen? No, 30-senttisen supin ja Pepsi Maxia hanasta. Ihanaa. Mä oon niin jotenkin siis onnellinen ja helpottunut, vaikka ensin mä olin jopa ehkä vähän pettynyt. Toki mä oon niin kilpailuhenkinen, että mä en voi muut kuin voittaa. Mut sit lopulta mut vaan oikeesti valtas niinku helpotus ja yleisesti tosiaan mä pääsin eliminaatiosta jatkoon. En tiedä lopullista sijoitusta, mut siis sarjas 21 osallistujaa ja mä oon top 15. Mä oon 18, ihan oikeesti 18 ja ekoissa kisoissa. Niin, ja mä pääsen jatkaa Santa Susannaan EM:iin. Mä oon niin onnellinen, mutta nyt mä mätän nää. Ja sitten kaupan kautta kotiin siis hotellille suihkuun nukkumaan. Perunapiirakkaa, sitten banaania ja maapähkinävoita. Kotona ollaan, eli tosiaan nyt on maanantai. Eilen pääsin kotiin joskus 10 maissa. Oon syönyt eilisen ihan vapaasti, söin paljon, söin leipää, patonkia, karkkia, kaikkea mahdollista. Tänään on palattu takaisin diettiin, koska mä tosiaan sain EM-edustuspaikan.
Ja junnuista, siis 16-19-vuotiaiden sarjasta tuli SM-pronssia ja se EM-paikka. Ja mä lähden toukokuun alussa Euroopan mestaruuskisoihin ja mä oon niin onnellinen siitä. Nyt. En ollut heti kisojen jälkeen. Mähän olin äärimmäisen pettynyt siihen, että mä olin 3. Mä jo avasin Instagramissa vähän mun fiiliksiä tästä. Mutta tosiaan asiaa sitten prosessoitua, niin tuli siihen lopputulokseen, että hei, come on. Se oli mun tavoite. Mun tavoite oli vaan se EM-paikka. Et ei mun tavoite ollut voittaa, mutta sit mä olin pettynyt kuitenkin, että mä en voittanut tai ollut toinen. Et mä en tiedä. Mä olin tosi harmissani sen kisan jälkeen, mutta sit mä kyllä pääsin siitä niinku parissa tunnissa yli. Et sit yleiseen mä lähdin jo ihan eri fiilikseen. Ja mä olin silleen niinku, että yes. Ja sitten tosiaan yleisessä mä tossa sanoinkin, että mä pääsin eliminaatiosta jatkoon. Ja lopullinen sijoitus oli 13/21. Ja se oli siis ihan jäätävän kokonainen se line-up. Me ei meinattu mahtua millään lavalle. Siinä ensimmäiset 50 minuuttia meitä vaan siirreltiin silleen, että me mahutaan kaikki siihen lavalle. Joten se, että mä olin niin kuin 18-vuotiaana, 183-senttisenä bodyfitness-kisaajana niin kuin 13/21 yleisessä. Se ei ole kauhean huonosti, vaikka mä itse sanonkin, että mä ylitin yleisessä, kyllä mulla on omat odotukset. Ja niin kun, mun kaikki odotukset täyttyi näistä kisoista. Et vaikka mä olin alussa niin kun, pettynyt tavallaan siihen, että mä jäin 3, niin mä lähden Euroopan mestaruuskisoihin ja yleisessä niin kun, mä pääsin eliminaatiosta alkukilpailuun. Kaikki mun tavoitteet täyttyi. Mä oon nyt tosi onnellinen tällä hetkellä.